Elikkä matkalla salille. Tänään Rankinen rankasee sitten taas kunnolla. Se tietää sitä, että huomenna, ylihuomenna ja sitä seuraavana päivänä mä oon kipeä. Okei. Treenit tehty. Herran jumala, olihan se tiukkaa. No, se on tehty nyt syömään. Yes. Ja lakki pois. Meikä musta mörkö. Elikkä seuraavaksi pitää käydä kirjastossa hakemassa yksi DVD, joka koskee meidän tulevaa tutkimuskohdetta. Historia on tärkeintä tutkimuksen kannalta. Koko meidän tutkimus nojaa historiaan. Perillä. Niin se vähän kevätkin tulee. Jopa tänne pohjoiseen. Okei, siinä oli pieni rupistus, puristus tälle päivää nyt sitten ja vähän edittiä tänään ja kaikkia kivaa. Ja meillähän tulee ihan kohta keikka, joten nyt joutuu lataamaan kaikki kamppeet, sun päivän homma. Mä oon Jupe. Joo! Kuuletteko te mua? Juu! No niin, kuullaan sitten seuraavassa tutkimuskohteessa. Passaako? Kuuntele.